Lähdetään tähän Lahden kisaan. Vähän pelon sekaisin tunteen, että pelaanko kaikki, kun on tekniikka vaihdettu kokonaan. Niin mitään tietoa ei ole. Oletko jo ehtinyt paljon testaa ennen tätä? Katsastusreissu 142 kilometriä on ajettu. No niin, eli siinähän sitä tuli, ainakin jotenkin toimi. No maantie on tullut tutuksi. Ja vielä tulee, kun tunti siirrytään kohti Puhjaata. Joo, se on tuttua puuhaa. Oikein hyvää kisapäivää. Kiitos. Ja lähtövuoroa seuraavaksi Anssi Laurel, Kari Viimalaakso, Historikka Rally Club Finland ja Ford Escort Mark 2 eli välikoppa Escortti seuraavana tähän lähtöpaikalle.